Tässä ihailemme nyt uljaita uusia sivuja. Kuvaajan varjo vilahti amatöörimäisesti. Huomatkaa osoite, joka näkyy tuolla. Noin. Tässä lähi kuvaa uudesta sivustosta. Kuvaajan sormien varjo poistui näin. Henkiolento seuraa puolella. Räyhä henki on täällä mukana. Fry guys, poltergeist. Fry guys. Se etiäin. Täällä vapaa-ajattelijoita, jotka ihailevat uusia sivuja. Jarmo Niinimäki, sivujen yksi pääarkkitehti, miltä nyt tuntuu? Kyllä nyt tuntuu tosi hyvältä, että nyt voi niin kuin loppuvuoden sitten levätä. Ottaa tuota. Aika vähin kävi ennen kuin sai sivut valmiiksi. Näin toimii vain moraaliton. Kristitty ei koskaan ottaisi näin Pohjanmaan kautta.